Siellä oli vittu kivien välissä, ei. Oli ihan ihme asennus, että mä en huomaa sitä. Aina mä. Näkyy mä. Mä puskin lapis. Joo. Mielestäni ammu. Nyt on sattu jotain. Tapois. Missä oli se oli? Vielä oikeassa laidassa. Rannattaa se. Ei, vielä rannemmassa on joku. Elikkä flänkkää vasemmat. Joo, se on ehkä siinä, missä on ne luutit, tiiäks? Tapaisko painaa verran? Joo, joo. Kierrän ympäri. Tässä on päällä yks. Tapoin yhden kiville. Mä tuun päälle oikealle. Joo, kivillä on yks dead. Ei, toi oli silloin mossilla. Tää ihan melkein tonne teltoon lähti ehkä varmasti. Pussin rantaan päin. Ammuksesta. Joo. Se kuoli. Oliks se toi laudi? Jotenkin kusin sieltä kudin, piti olla ihan hyvä kuitenkin päällä. On siellä ei. Se on kuollut. Se oli vasemmassa päällä. Joo, mä näin sen. Kuoli. Meni päälle. Oli kaksi. Joo joo. Ei oo meitä. Toinen kuoli kans. Joo, mä menin seinään päin siis. Apto ei se. Jäi ehkä. Seinällä. Luuttikolo. Juoksee siellä. Eli vasemmalle se. Ui. Kuoli. Mä oon digin päällä nyt. Se jäi. Kuoli. Mä juoksen alas. Joo. Alhaalla toinen. Dead. Mä oon sun takana. Dead. Mistä? Kaatuneen oe. Mihin päin sä paketit? Mä tuun nyt täältä scout houseen tai otet se peltä. Muu tulee. Ei vittu, tapoiks mä sen. Se on siellä sivuksen. Näitä on kaks, toinen kuolle. Joo, se meni tonne eteenpäin, mä heitän granuutsi sinne. Kuoli. Mä pusken, kuoli. Jep. No mä tapoin yhä ajeta. Pää loi jo. Kuoli. Hyvä. Kaks. Etupuolella kaks joo. Kaks, joo. Apu. Mä täkään niitä. Joo. Tapoin toisen. Toinen kuoli kans. Kai. Ei kuollutkaan. Mihin se toinen meni? Jäi. Mä tapoin sen kuskin. Hyvä. Mä ammun, jos se tulee esiin sen. Dead. Nice. Mä mietinkin, että nyt oli vittu liikaa ihmisiä näissä pailuissa. Se ampuu tota. Joo, mitä vittua? Eikö se luustii sitä? Ei. Sillä kun S siis mun raama, joo. Ei oo sama, oliks sama ei? Tässä on mun TX selässä. Se jäi siihen. Tää tulee jo. Yksi jäi. Ota irti, ota irti. Mispäin? Mä en tiedä yhtään. Ei, mä kuolen. Silloin jos sä sinä juttelen yhtään. Kuole nyt vittu, monen levyshän se.
mitä fightti. Se jos on posilia ei. Ei ookka. Mä rasen. Tätä kohta. Wow, hello. Onks se puussa? Niin vaikea sanoa tällä tasolla. Akronto. No, sisällä ei. Ei kuole. Se jäi. Missä duffelit? Missä te ootte? Mun alle juoksee jengi. Duffelit. Ei se on minä. Mulla on duffelit molemmat. Kaatunen alle juoksee just tää kaksi äijä. Okei. Okay. Näet sä niitä? Onks sä vielä vakaasti puussa? Oon, ne mua lapua. Kiteissä, tapoin toisen. Hyvä, hieno poika. Tapoin kaksi. Yhve. Uuhaan ampuu. Ampukaa tänne johonkin. Mä en tiedä yhtään missä se on. Oikee puoli. Kyppi, siellä on toinenkin. Siellä on ehkä neljä. Yksi jäi. En tullu. Mä sanoin, jos mä tipun. Siinä on kaksi äijää alhaalla. Yksi meni oikealle kivikkoon. Mä ammuin vasemman puolelle. En mä näe tota. Mä näen. Nyt mä näen. Mä tapan kolme. Yksi puoli. Missä neljäs? Mä ammuin kolme. Eipä tässä enää pannaa, ei kasu siinä. Ei se marpaa katta. Ne oli kaikki aika seteis. Joo, täällä on airframe kaikki. I'm dead. Hei, ai vittu.